tulee tos niin mielenkiintoista musiikkia, että ei kunnon tosikaan. Tulee niin nykyään musiikkia. Kovaa skippiä tekee ilmeisesti. Kyllä. Joo. Joka kanava taas ihan tulessa. Toi taitaa olla täältä Tampereen päästä. Uskosi. Ei mitään. Näin on. Вот такие нынче времена. Зовут меня Валера на приеме для Риги. Joo. Ja ihan tohon lysää. Toikin heräilee tuota henkiä. Kyllä. Армейская мачта 16 метров. Серьезно.